Mä jää taas tuohon kotiin Signerin kanssa. Joo. Kuka se TM:llä tulos takas sisään? Toivottavasti. Se on täällä ainakin. Parempi säiliö, varos säiliö. No niin. Luotto on kova. Jos oveli ja lähdetään kanssa tänne jonkin helvetin perseeseen. Joo. Ei Ampuja jostain. Tankki on vielä. suoraan tankki ees. Ai. Ei, mä etsin puolisin. Siinä ei ees ollut mitään puitteista. Ei, TM:llä. Meillä tässä muut jokkosia. Se sai yli. Jeepin vieressä on kaksi vielä, niin ottoiko. Vihut tiputti ainakin yhden aalle. Disable. Oi saatana. Suoraan. Lähtekää sit varovaisesti, et mun Pekonilta, ettei jäädä kiinni. No mä jätin kiinni varmaan. Nyt on muuten, ei oo kauhean hyvä Pekoni. Ei oo. Se sama Täällä tunnellisen on kanssa. vielä porukkaa. Joo niin. Takaisin. Ei sieltä pääse pois tuolta Pekonilta vittu, kun ne kaiteet ottaa kiinni. Vittujen. Jaha. Ja veti tänne ihan oikeeseen Kyllä laitaan. ihan just Sitten tarvitset etsiä se. Missäs meidän helikopteri on? Alhaalla. Eihän just lähtee ryssimään tota tankkia päin, kun tulee niin paljon ärpäin. Mitäs kikkeli meistä tonne teille vai jääkö tälle teille? Me vaan vielä. Sait sen. Joo, mä sain täältä. Ai vittu. Ja vasemmallakin on siellä kalliolla, kukaan tulee vittu ärpäin. Ja mä en edes keskittyy noin vitun tankkiin, kun tulee tämmönen jeepirraa toi edes, mä en nyt näe. No niin. Kaikki muutkin siihen saat. Jos lähtee itse vaan tuonne suoraan vihulipulle vittu, jos se painee siinä. Missä se kumminkin menee tuolla. Mä odotan nyt. Mäkin on disable. Mä pääsen kopterin kyytiin seuraavaan lentoon. Astumaan ensin on medikalla. Tulee niin vittu Koko aika ärpäin. poraa, niin tulee. Koittakaa. En keskittynyt nyt tähän meidän tankin tuhoamiseen. Joo, ei voi Se pikku. meni 3 korjaa ja silti se meni. Niin, sieltä tuli 5 ärpäikiä. Joo, kyllä ne nykkää. Koitas nyt sit kana saada mut tonne toiselle puolelle. Joo, siinä on vaan se vihon kopu vastassa. On aina ongelma tässä on. Vittujen kevät. Ammut sen alas. Perkele. Joo, heti kun mä näen se. Se pittis taas. Ottakaa Rooster ja kumminkin hetki. Ei vittu on kaikki täällä Tom. samassa. Onks kellään C4? Perkelettä niillä tulee elo. Oo. Vähän otan. Jos tehdään tähän yhtä jeeppi, niin mä ajan päin, niin sä painat Korjaus valmiina. No niin, Rooster ja kumminkin voi tulla. Hei. Ainakaan ei oo niin hyvää Mä vähän. No me tankki korjaamaan. gunneria kun se vitun toisen. Ne tappaa mut. Joo, mäkin kuosin. Onko iklaa kellään? Toi Tämmönen tulee RPG-ammuskeluksi. Tankki on kyllä aika mahdoton tuhota tällä hetkellä, koska se vittu ne... Ei kaikki vittu se ärpäikiä. lopetti mut se vitu helikopteri. Tarvitsee vittu RPG. Koittakaa nyt kumminkin ja Roosteri, ottakaa noi ilmatorta singo tai jotain helvettiinsä. Meillä on vaan niin vitusti niitä sinkohomoja räiskimässä siellä. Tappetaan tankki nyt siitä. Ei. Se koittaa tuhoa sitä mun tuksia. Tos kiire spawneilla. Voit laittaa Mä en voi sisälle, jos mahdollista. No niin. No niin, se meni sit siinä ja tällainen on täällä. Samaan aikaan kun mä yritin spawnata.
vittu se voi olla selässä? Tästä ei tuu kyllä nyt vittu mitään. Kopu on hyvä. Joo. Pysyt banaani vielä. Tässä päivässä. Ja Ei vittu. Singo paukuttaa sitä kanssa. Vaskututs kyytiin, mä tiputan sut tonne. Otatte se ollut totta. Tuli 2 joo. Ei vittu. Nyt saada sitä C-täkään. Ei. Pekonikaa siellä. Onks siellä joku nyt hengissä, tää tästä piiloon vaan? Ei oo. Ei oo. Meistä menee puoli sinne turvat kiinni vähän aikaa. Se on nyt vähän niinku aika reilusti sitä saataisiin porukkaa. voi. Se kiskas teet RPG:llä sit alas. Jaa. Eli tää tankilla on vittu 4 korjaajaa tuolla, niin se on ihan mahdoton. Ei se onko vittu ajaa vaan. Koita nyt tehdä siinä, meitä on niinku 10 tässä vissiin nyt näitä RPGten kanssa. Eiku näitten repartuulien kanssa. Tää on vaan syvämpää. Nyt se pitäis vaan osua siihen. No, kukallaanko yhdessä osuu kaikki siihen? Se on kylistäin sieltä. Nyt, No, anna nyt mennä pistäkää se vaan. paskuksi. Nyt mennään. Ja vittu ohjaa. No hyvä. Nyt menette sinne B:lle semmoista seminopeeta vauhtia. Mikä on se niin nopea? Hyvä. Noin, nyt näkyy hyvin. Tuli nopea. Niin Puna- on piikkoni hyvin kesken näkyy. sitten B. Mä käyn ottaa sen. Kääntyy homma. Kiva. Ainakin on. Onks yhtään assauttua teillä? Ei vittu. Sataan tien No mitä vittua, mitä se hajoaa, kun mä spreijaan sitä kun jotain sekopäin? No niin. Takana. Oli hyvä. Mä en ottaa äkkiä tankkia. Hyvä. Mulla on assakitti, kun joku ottaa sen tosta maasta. Teellä. Siitä konteista. No niin, kun vähän Mä juoksen vasempaan tunneliin nyt. Pitäisikö meidän koittaa painaa tonne vai vedetäänkö me tästä riskiä? Ei me voiteta enää Miten se poltolla. Sekä siinä, mä tähdätään kopulla toiselle puolelle. Saadaan tää B nyt pidettyä, niin kyllä tää voi jotain. Akra ja sellari tänne. Ei riitä enää. Tarvitaan Riittää, jos me toimii assaultteja medikit varmaan. oikein vitun kova. Joo, jos me toimii medikit oikein vittu hienosti, niin tätä vielä No, voitetaan. medikit on tuolla jossain satana, nyt se pitäis olla meidän kaikkien muiden takana. No, Ei A lähtee. passiivisesti. Tankki jo tunne. Ja vihun kopu siellä alas Vasen varmaan. joka tunnelipuolta. Se sitä vietää. Hei, Nyt se tankki sinne tunneliin. Mitä se siellä A tekee? Vihun tankki tulee Ja jo. kun siellä on vihui. Hoidetaan tää kopu. No niin, mutta kun se tulee Hoidetaan tää vihun vihon tankki. kopu. Sinne hyppäs nyt yksi alle. Nyt se tuotte sitten. Jeppikin tulee. Joo, se yksi jätkä jäi sit. Pois kyllä. Noin siinä meni. Oi vittu. Vasempaa tunneli meni yksi jätkä. Laava on vielä jossain joku. Otin sieltä yhden jätkän. Okei. Akra tuu tänne. Haetaan kopu. Mä en näe sitä tankkia. A palaa. Meillä on pekoni täällä. Tankki putkeen. Tää tuhoa jossain. Tuolla mun Singolta, vittu ei mitään. No se on se jeeppi vieressä. Ja sitten yksi jätkä on tuolla kauempana ottaa, että ne spaanaa siihen. Kokeile hoidaa tota tankkikorjaa, vaikka... Okei, ei onnistu. Menkää sellari Akra. Mä jos kannatti mulle meni. Onko... Korjaaja alhaalla. Mä otattais... Mä otan Iso supportia. pro... Jaha, Pistäkää sitä nyt. vasempaa tunneli on tulos. Nyt otatte Ei tän vittu takaisin. aatoja.
Hei, vasemmat menee läpi. Ettikää se Kallioilla. Ei tuo. Kallioilla. Juoksee läpi sieltä 3. Tulee B-llä. Heitäks nyt sinne C-lle, niin mä voisin hoitaa tankin ehkä C4. Joo. Löytyy se piikkuni täältä alta. Onko akrikyyti? Oma paikat nyt, tunnelit, mulla on pienet ja... Joo, mä vedän vasempaa tunneli munat turpeeseen. Lennä noin. Hyvä. Mä oon taas vittu asuja hankin. Tää helvettiä. Oikeessa tunne se tulee. Mitä mä annatte? Otapa sun kopu. Ei saa, toi jeepi saatti vaan siihen kiinni. Tää on kopu meidän takana. Tankki! Tankki tuli. Pistäkää. Mennään valta. Missattu. Ne korjaa. Tuolla vittu... Mä kuolin. Mulla oli 3 korjaajaa sun kanssa. Suoraan yläpuolella. Korjaa. Korjaajat tuhottu. Joo, tappa mut jo. No niin, hyvä, menee vaan. Joo. Tankki tuhottu. Vihreä vuoro. Ai. Sanoinhan me voitetaan. Tulee vihun kopusit. Ei, sieltä tulee... Kumki, pysy meidän muiden takana, kun sä oot medikki, niin pääsit nostaa. Insit ei pysty nostaa. Kopu tiputti C-lle ihan vitusti porukkaa. Se menee Aalle varmaan jatkaa matkaa. Toi Jeeppi tuli. Toi kopu ja Kopu Jeeppi. tuli alas. Pari jätkääkin maassa. No siellä on koko saatanan tiimi. Pitäkää vaan linja kiinni. Mä ajan B:lle edelleen kykkimään. Tippuuko se kopu? Tai tippuu? Tippu. Hyvä. Me pusketaan tonne. Menellään. Kääntyy sitten maksaa vähän paremmin toi. Vasemmalla menee paljon. Tulee aika paljon. Ei tuu. Joku voi ottaa jeepin tosta noin. Se on aika hyvässä paikassa. Niin. Mä oon jeepis. Että voi toimia jeepin. Missä toi kivi, missä Noin. tässä on? Oikein. Siihen aikaan. Oi saatana. Oikein 5 RPG sä nyt yhtä aikaa tuota. Oi saatana. Ei, vihun tankki tulee Tankki oikein. tulossa. Niin kuka ajaa sitä tankkia? Saa Saatko sellaisen? Siinä on parit C4. Sodisee. tehdä. ajaa tosta ekranista. Mä otan lavia, saa ajattaa. Mitä Keini sä sanoit? Mä otan lavia, saa ajattaa paikka. Jaha. No noi... Mä en kuulu mitä Ää, noin vasen. sanoi tossa. Vihun Noi sanoi, että vihun joku, kopu joku lähtee. muu ajaa sitä tankkia. Kierrätään tuo oikeesta reunasta. Mä oon nyt kopterissa. Oli sehän muuten. Erittäin täältä nopeammalta. Jeeppi tulee vasemmalta. Tää onkin mielenkiintoista tää vetää heatseekerin. Alas tulee. Ja mä vedin kopteri, siinä oli 3 jätkää, mä olin 1. Joo, mä saan sen stingerein. Yksi hyppäs ulos. Me ollaan voitettu tää peli. Joo. Ei, mä en nyt kuulu vielä. Seilerin. Hei, sanokaapas vielä kerran, kun mä en kuullut, kun Keini sanoi samaan aikaan, niin että kuka nyt sen tankin ottaa? Kun Keini sanoi, että mä ja Nata tankin. No aja vaikka tää. No kuka ottaa lavi? Keini sanoi, että hän... Minä. No mä oon Kane, sun hobikorjaaja. Elikkä nyt tehdään squadit sitten. Mä kuulin, että sä oot mun hoppi. Eikö mä oon sun hoppi? Vaikka Tankki nekin. on hetki hiljaa, Massa, mitä olit sanonut? Niin, nyt tehdään squadit, elikkä minä, Kane ja kuka kolmas oli sinne. Temli kolmantena. Vai ajoks Temli? Satsi vai? Jos Temli... Okei, no sit Sassi tulee meille tohon laviin. Sitten Temlin squadin menee...
niin sit se on pakko heittää agre. Ja ylimääräinen vielä yksi. Tehdään 4-3 skuodia. No, kyllä ne pidetään mieluummin ne tosi infissä. No Teroli saa tulla tankkiin sit. Se on sit Jamppi, Rooster, Kumki, Banaani,